sinä turpapaska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Me teemme rasvakeittoa, johon tarvitsemme ainakin purkin rasvaa. Purkin rasvaa. No lisää rasvaa. Ensiksi laitetaan tänne Paska. kukkuja. Ja jotta ruuassa ei jäisi ruuan maku unohtumaan, laitamme sinne hiukan rasvaa. Me olemme erittäin hyvää rasvaa, joka maistuu rasvaa. Ammoitu. Rasvaa voidaan sitten laittaa kanssa huolella sinne. Sitä sitten laitamme vielä sisään toisen kutkun. Ja sitten avaamme toisen purkin rasvaa, jota voimme kanssa laittaa. Seuraavaksi rasvaa laitetaan pienelle näin. Ja sitten voin odottelemaan. Ja jälkiruuaksi voimme sitten keittää kahvia, jonne laitetaan myöskin rasvaa. Ja sitten